Oppitunti 1. Tehokas viestintä. Esimerkiksi puhelimen ohjaajani kertoo, miten jakeluluettelo asetetaan. Se on niin kätevää. Se tekee kontaktien järjestämisestä paljon helpompaa. Kyllä, jakeluluettelon avulla voit lähettää viestejä useille ihmisille kerralla. Ehdottomasti. Se säästää aikaa ja varmistaa, että kaikki saavat samat tiedot. Oikein. Mielestäni se on loistava työkalu sekä henkilökohtaiseen että ammatilliseen viestintään. Kyllä. Se on erityisen hyödyllinen tapahtumien koordinoinnissa tai päivitysten jakamisessa. Varmasti. Varmistetaan, että käytämme näitä työkaluja tehokkaasti seuraavassa projektissamme. Ehdottomasti. Järjestäytyminen auttaa meitä kommunikoimaan paremmin joukkueena. Olen täysin samaa mieltä. Tutkitaan lisää ominaisuuksia viestinnän parantamiseksi. Oppitunti 2. Lupaavat tarjoukset. Kuulostaa lupaavalta. Olen kuullut uskomattomista myynneistä tänä viikonloppuna. Todella. Paljonko ne maksavat? Ne ovat myynnissä $40 alaspäin, mikä on melkoinen varastusina siitä, mitä saat. Se on totta. Ihmettelen, onko heillä jotain ainutlaatuista. Luulen, että he tekevät varsinkin mainitsemiensa uusien tulijoiden kanssa. Haluaisin tarkistaa ne, mutta toivon, että heillä on vielä varastoa, kun menemme. Älkäämme odottako liian kauan. Olisi pettymys jättää väliin niin hieno tarjous. Ehdottomasti. Ja kuka tietää, mitä muuta voimme löytää ollessamme siellä. Nimenomaan. On aina hauskaa tutkia ja löytää uusia asioita yhdessä. Oppitunti 3. Jäljellä olevat suunnitelmat. Mielestäni jäännökset pitäisi säästää huomiseksi. Ne maistuvat vielä paremmalta silloin. Hyvä pointti. He todella saavat mahdollisuuden sekoittaa makuja yön yli. Lisäksi se säästää meitä ruoanlaitosta uudelleen, mikä on bonus. Olen täysin samaa mieltä, mutta soitan heille vahvistaakseni suunnitelman. Kuulostaa hyvältä. Voimme myös kysyä, onko heillä erikoisuuksia huomiselle. Kyllä, ja olisi mukavaa tietää, mitä muita aterioita he suosittelevat. Oikein! On aina hienoa saada vaihtelua ja rakastan heidän ehdotuksiaan. Nimenomaan. Kysy varmasti heidän parhaista ruokistaan, kun olemme siinä. Ehdottomasti en malta odottaa kuulevani, mitä he suosittelevat tällä kertaa. Oppitunti 4. Unelma viisaasti. Mietin usein, mitä tekisin, jos unelma joskus toteutuisi. Jos saat paljon rahaa, toivon, että käytät sitä viisaasti. Tietysti. En haluaisi tuhlata sitä kevytmielisiin asioihin. Tarkalleen, sijoittaminen johonkin mielekkääseen on paljon tyydyttävämpää. Haluaisin matkustaa ja kokea erilaisia kulttuureja, mutta järjen rajoissa. Kuulostaa ihanalta. Voit myös auttaa muita yhteisössäsi. Kyllä, takaisin antaminen olisi varmasti osa suunnitelmaani. On innostavaa ajatella omaisuutesi käyttämistä positiivisen muutoksen luomiseen. Ehdottomasti. On tärkeää muistaa, mistä tulimme, eikö niin? Oppitunti 5. Maantieteelliset ihmeet. Tiesitkö, että Utahissa ja Arizonassa on niin upeat maisemat? Kyllä. Ne sulautuvat kauniisti Kalifornian lahteen luoden ainutlaatuisen näkymän. On kiehtovaa,
Kuinka luonto voi luoda niin monipuolisia ekosysteemejä? Olen samaa mieltä, ja tapa, jolla värit muuttuvat koko päivän, on henkeä salpaava. Nimenomaan. Rakastan sitä, kuinka jokainen tunti paljastaa eri näkökohdan maisemasta. Se on kuin elävä maalaus, joka kehittyy jatkuvasti valon mukana. Ehdottomasti. Meidän pitäisi suunnitella matka tutkimaan näitä alueita pian. Se olisi hämmästyttävää. Voin jo kuvitella seikkailuja, joita meillä olisi. Tehdään se tapahtumaan. En malta odottaa, että pääsen kokemaan kaiken henkilökohtaisesti. Oppitunti 6. Matkan valmistelut. Tehdään luettelo asioista, jotka meidän on pakattava matkalle. Organisaatio on avainasemassa. Hieno idea. Varhainen aloitus varmistaa, ettemme unohda mitään. Aivan, ja meidän pitäisi harkita sekä välttämättömiä että hauskoja asioita. Kyllä, kuten välipaloja tielle ja hyvä soittolista ajamiseen. Täydellinen. Voimme myös pakata joitain pelejä seisokkeja varten hotellissa. Ehdottomasti. On aina mukavaa, että on vaihtoehtoja viihteelle. Jaotan kameran mukaan tallentamaan kaikki muistomme. Hyvää ajattelua. Haluamme katsoa taaksepäin tätä matkaa hellästi. Nimenomaan. Aloitetaan tästä listasta. Tästä matkasta tulee upea. Oppitunti 7. Luonnon hauskaa. Et usko, kuinka hauskaa minulla oli, kun näin ankkoja. Todella. Montako siellä oli? Niitä roiskui 5 lammessa, ja se oli suloista. Kuulostaa ihastuttavalta. Rakastan katsella eläimiä niiden luonnollisessa elinympäristössä. Se oli niin rauhallista, ja he tärisivät leikkisästi toisilleen. Voin vain kuvitella, kuinka söpöltä se on täytynyt näyttää. Se todella oli. He näyttivät nauttivan pienestä vesijuhlistaan. Toivon, että olisin voinut olla siellä katsomassa sitä. Ensi kerralla varmistan, että tulet mukaan seikkailuun. Oppitunti 8. Täydellinen ajoitus. Sinulle tämä ajoitus kuulostaa täydelliseltä. Hienoa. Olen silloin luonasi valmiina lähtemään. Mahtavaa. Odotan innolla, että pääsen viettämään laatuaikaa yhdessä. Minäkin. On aina mukavaa päästä kiinni ja nauttia toistensa seurasta. Nimenomaan. Meillä on niin paljon puhuttavaa ja jaettavaa. En malta odottaa kuulevani kaikesta, mitä olet tehnyt viime aikoina. Minulla on jännittäviä tarinoita ja tiedän, että sinullakin on. Varmasti. Hyödynnetään yhteistä aikaa parhaalla mahdollisella tavalla. Ehdottomasti. Nähdään pian. Siitä tulee hieno päivä. Oppitunti 9. Ilmastointilaitteiden korjaukset. Voitko korjata ilmastointilaitteen ennen lämmön alkamista? Luulen, että pystyn hallitsemaan sitä. Sen ei pitäisi olla liian monimutkaista. Se olisi helpotus. Se tulee todella epämukavaksi ilman sitä. Ymmärrän täysin. Katson sitä tänään iltapäivällä. Täydellinen. Jos tarvitset työkaluja, kerro vain minulle. Arvostan sitä. Kerään mitä minulla on ja katson, mitä muuta tarvitsen. Hienoa. Mitä nopeammin korjaamme sen, sitä paremmin tunnemme tässä helteessä. Nimenomaan. Olen tekemässä sitä. Saamme sen toimimaan hetkessä. Kiitos. En malta odottaa, että pääsen taas nauttimaan viileästä tuulesta.
Oppitunti 10. Värit ja tuoksut. Olen miettinyt tuoksuja, värejä ja muotoja viime aikoina. Mielenkiintoista. Mistä saan parhaat ideat niille? Olen huomannut, että taidekaupoissa on usein hyviä inspiraatiotarvikkeita. Se on järkevää. He tarjoavat erilaisia materiaaleja tutkittavaksi. Lisäksi gallerioissa käyminen voi herättää luovuutta odottamattomilla tavoilla. Ehdottomasti. Muiden taiteilijoiden töiden näkeminen voi sytyttää uusia ideoita. Se todella voi. On aina virkistävää tarkastella asioita eri näkökulmasta. Olen samaa mieltä. Suunnitellaan matka taidenäyttelyyn pian. Kyllä, en malta odottaa, että pääsen nauttimaan kaikesta luovuudesta kanssasi. Oppitunti 11. Alkuperäiselämä. Pohjois-Amerikan itärannikon lähellä monet intiaanit elävät viljelyn ja metsästyksen yhdistelmällä. Se on kiehtovaa. On uskomatonta, kuinka he tasapainottavat molempia elämäntapoja. Kyllä, se on rikas perinne, joka on siirtynyt sukupolvien kautta. Ihailen heidän syvää yhteyttä maahan ja luontoon. Nimenomaan. Se on kestävä elämäntapa, joka kunnioittaa resursseja. Haluaisin oppia lisää heidän käytännöistään ja tavoistaan. Meidän pitäisi etsiä dokumentteja tai kirjoja, jotka tutkivat heidän kulttuuriaan. Loistava idea. Olisi valaisevaa ymmärtää heidän elämäntapaansa. Sukelletaan siihen. Se on aihe, joka kannattaa tutkia yhdessä. Oppitunti 12. Virstanpylvään motivaatio. Olen miettinyt henkilökohtaisten virstanpylväiden asettamista itselleni viime aikoina. Kuulostaa fantastiselta ajatukselta. Se voi todella auttaa sinua pysymään motivoituneena. Nimenomaan. Haluan myös treenata ystävän kanssa, jotta se olisi nautinnollisempaa. Ne ovat hienoja ideoita. Harjoituskaverin saaminen voi pitää sinut vastuullisena. Olen innoissani nähdessäni, kuinka paljon voin edistyä tämän uuden suunnitelman kanssa. Minäkin. Virstanpylväiden seuranta voi olla uskomattoman palkitsevaa. Tuntuu ehdottomasti hienolta juhlia pieniäkin voittoja matkan varrella. Ehdottomasti. Lisäksi se tekee matkasta paljon mielenkiintoisemman ja hauskemman. En malta odottaa, että pääsen jakamaan edistymiseni kanssasi ja kuulemaan myös omastasi. Oppitunti 13. Erilliset ominaisuudet. Olen utelias, varmasti minkä värisiä ne ovat ja onko niillä erityisiä piirteitä. Ne ovat melko eloisia, sinisen ja vihreän sävyllä, jotka todella erottuvat. Mielenkiintoista. Rakastan, kun värit nousevat luonnossa tuollaisiksi. Kyllä, ja heillä on myös ainutlaatuisia kuvioita, jotka tekevät niistä vieläkin erikoisemmat. Kuviot voivat todella lisätä luonnetta, jolloin jokainen tuntuu ainutlaatuiselta. Nimenomaan. On kiehtovaa, miten luonto voi luoda tällaista monimuotoisuutta. Haluaisin nähdä heidät henkilökohtaisesti. Sen täytyy olla henkeäs alpaava. Se todella on. Niiden erityispiirteiden tarkkailu läheltä on kokemus. Suunnitellaan matkan nähdäksemme heidät. Luulen, että se olisi unohtumaton. Oppitunti 14. Tuotteen ilo. Kuulin, että tuotteiden laatu oli loistava. Se on rohkaiseva uutinen. On hienoa kuulla tällaisesta positiivisesta palautteesta asiakkailta. Kyllä, tieto siitä, että ihmiset ovat tyytyväisiä, on aina hyvä merkki. Minua innostaa enemmän kokeilla niitä itse.
Olen samaa mieltä. Rakastan löytää uusia tuotteita, jotka todella pitävät lupauksensa. Lisäksi on mukava tukea brändejä, jotka priorisoivat laatua ja ammattitaitoa. Ehdottomasti. Tuntuu hyvältä sijoittaa johonkin arvokkaaseen. Tehdään luettelo näistä tuotteista ja katsotaan, mitä haluamme kokeilla. Loistava idea. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan, mitä siellä on. Oppitunti 15. Jännittävä pakopaikka. Olen todella innoissani tästä matkasta. Se tulee olemaan virkistävä tauko meille molemmille. Kyllä, voin jo tuntea stressin sulavan vain ajatellessani sitä. Nimenomaan. Ansaitsemme jonkin aikaa rentoutua ja ladata. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin paikkoihin ja nauttimaan kauniista maisemista. Se tulee olemaan paras osa. Seikkailu tuo aina iloa. Lisäksi se on loistava tilaisuus luoda upeita muistoja yhdessä. Ehdottomasti. Odotan innolla kaikkea, mitä koemme tällä lomalla. Otetaan kaikki irti ja nautitaan jokaisesta hetkestä. En voisi olla enempää samaa mieltä, siitä tulee unohtumaton. Oppitunti 16. Historialliset vaikeudet. Skotlannin ylängöllä asuville ihmisille 1700-luku oli todella vaikea. Kyllä, olen lukenut, että suurin osa ihmisistä työskenteli maanviljelijöinä maalla. Elämä oli rankkaa, varsinkin heidän kohtaamiensa ankarien sääolosuhteiden vuoksi. Ehdottomasti. Heidän oli oltava uskomattoman joustavia selviytyäkseen noista ajoista. Ihailen heidän vahvuuttaan ja päättäväisyyttään vastoinkäymisten edessä. Minäkin. On tärkeää muistaa heidän kamppailunsa ja uhrauksensa. Heidän tarinansa ovat osoitus ihmishengen kyvystä kestää. Kyllä. Heidän historiansa oppiminen voi todella innostaa meitä tänään. Sukelletaan syvemmälle heidän kokemuksiinsa. Se on kiehtova aihe. Oppitunti 17. Toivon aaltoilu. Olen miettinyt sitä toivon aaltoilua, joka leviää yhteisöjen kautta. Se on kaunis ajatus. On hämmästyttävää, kuinka toimintamme voi vaikuttaa muihin. Kyllä, toistensa ylittäminen miljoonasta eri energiakeskuksesta on voimakasta. Se todella on. Nämä aallot voivat rakentaa positiivisen muutoksen aallon. Nimenomaan. Jokainen pieni ystävällisyys voi luoda merkittävän vaikutuksen. Rakastan tuota ideaa. Se kannustaa meitä olemaan tietoisempia toiminnastamme. Ehdottomasti. Pyrimme luomaan toivon väreitä minne ikinä menemme. Olen sen puolesta. Yhdessä voimme inspiroida entistä useampia ihmisiä. Ehdottomasti. On jännittävää miettiä mahdollisuuksia. Oppitunti 18. Amerikan historia. Tämä painokokoelma antaa merkittävän kuvan Amerikasta vuosina 1934–1945. Kyllä, se tallentaa niin merkittävän ajan historiassa upeilla grafiikoilla. Rakastan sitä, miten taide voi kertoa tarinoita menneisyydestä niin vakuuttavalla tavalla. Nimenomaan. Jokainen painatus tarjoaa vilauksen ihmisten elämään tuolloin. On kiehtovaa nähdä, miten yhteiskunta on kehittynyt sen jälkeen. Ehdottomasti. Nämä kuvat voivat todella herättää tunteita ja pohdintoja.
Mielestäni meidän pitäisi tutkia näitä jälkiä yhdessä. Ne ansaitsevat huomiomme. Kyllä, suunnitellaan päivä uppoutuaksemme tähän historialliseen matkaan. En malta odottaa, mitä löydämme. Oppitunti 19. Perustuslailliset monarkiat. Näitä maita kutsutaan perustuslaillisiksi monarkioiksi, koska ne ovat demokratioita, joissa hallitsijalla on rajoitetut valtuudet. Se on mielenkiintoinen järjestelmä. Se mahdollistaa sekä perinteet että modernin hallinnan. Nimenomaan. Se on ainutlaatuinen sekoitus, joka voi tarjota vakautta ja edustusta. Rakastan sitä, kuinka se heijastaa ihmisten arvoja kunnioittaen samalla historiallisia juuria. Kyllä, ja on kiehtovaa nähdä, miten eri maat toteuttavat tämän järjestelmän. Ehdottomasti. Heidän poliittisista rakenteistaan oppiminen voi olla varsin valaisevaa. Sukelletaan syvemmälle näiden monarkioiden toiminnan erityispiirteisiin. Olen innoissani voidessani tutkia tätä aihetta edelleen. Se on niin ajankohtainen tänään. Kyllä, siitä tulee hieno keskustelu. Oppitunti 20. Elämän kiire. Vanhempani käskevät minua aina hidastamaan, koska minulla on aina kiire. On mielenkiintoista, kuinka elämämme tahti voi joskus saada meidät kaipaamaan pieniä asioita. Ehkä siksi tunnen usein kiirettä, enkä nauti hetkestä täysin. Nimenomaan. Hetken hengittäminen voi todella muuttaa näkökulmaasi. Luulen, että minun on keskittävä enemmän läsnäoloon sen sijaan, että vain kiirehdin läpi elämän. Hieno idea. Mindfulness voi todella parantaa yleistä kokemustasi. Kyllä, haluan arvostaa matkaa, en vain määrän päätä. Ehdottomasti. Tasapainon löytäminen on avain tyydyttävämpään elämään. Olen innoissani voidessani aloittaa näiden muutosten tekemisen. Ei ole koskaan liian myöhäistä hidastaa. Oppitunti 20. Musiikilliset asetukset. Rakastan soittaa suosikkibändieni kappaleita. Se on niin hieno tapa rentoutua. Kuulostaa ihanalta. Onko sinulla tietty genre, josta pidät? Nautin rockin ja indien sekoituksesta. Energiassa on jotain, joka kiehtoo minua. Näillä tyylilajeilla on niin rikas historia ja monimuotoisuus. On vaikea kyllästyä. Nimenomaan. Rakastan löytää uusia bändejä, jotka sopivat näihin tyyleihin. On aina jännittävää löytää tuoreita ääniä, jotka inspiroivat sinua. Kyllä, ja live-esitykset ovat vielä parempia. Ilmapiiri on sähköinen. Ehdottomasti. Mikään ei ole kuin musiikin kokeminen väkijoukossa. Suunnitellaan joskus konserttiin yhdessä. Se olisi hauskaa. Oppitunti 22. Seikkailunhaluinen henki. Estävätkö nämä arvaamattomat tapahtumat sinua tutkimasta lisää? Ei ollenkaan. He opettivat minut olemaan varovaisempi ja silti omaksumaan seikkailua. Se on terve näkökulma. Kyse on kokemuksista oppimisesta. Nimenomaan. Jokainen haaste lisää vain tarinoita, joita voimme kertoa myöhemmin. Ihailen tätä asennetta. On tärkeää jatkaa eteenpäin takaiskuista riippumatta. Joo, uskon, että jokainen seikkailu muokkaa meidät sellaisiksi kuin meidän on tarkoitus olla. Olen innokas näkemään, mitkä uudet kokemukset odottavat meitä seuraavaksi. Minäkin. Pidetään se seikkailunhaluinen henki elossa riippumatta siitä. Ehdottomasti. Elämä on liian lyhyt, jotta emme voi tutkia kaikkia mahdollisuuksia.
Oppitunti 23. Riskianalyysi. Olen samaa mieltä. Perusteellisen riskianalyysin tekeminen on ratkaisevan tärkeää menestyksemme kannalta. Joo, mahdollisten sudenkuoppien ymmärtäminen voi pelastaa meidät suurilta takaiskuilta. Kyse on valmistautumisesta ja strategioiden luomisesta riskien vähentämiseksi. Nimenomaan. Ennakoiva lähestymistapa antaa meille mahdollisuuden navigoida haasteissa tehokkaasti. Mielestäni meidän pitäisi myös ottaa tiimi mukaan tähän analyysiin laajempien näkökulmien saamiseksi. Hieno idea. Yhteistyö johtaa usein kattavampiin näkemyksiin. Järjestetään kokous keskustellaksemme havainnoistamme ja kerätäksemme palautetta. Odotan sitä innolla. Yhdessä voimme luoda vankan suunnitelman. Kyllä, tiimityö parantaa menestysmahdollisuuksiamme merkittävästi. Oppitunti 24. Liikematka. Kyllä, olen jo varannut huoneen bisneshotellista lähellä toimistoa. Kuulostaa kätevältä. Se säästää meille paljon työmatka-aikaa. Nimenomaan. Halusin varmistaa, että olemme hyvin levänneet kokouksiimme. Älykäs ajattelu. Läheisyys antaa meille myös mahdollisuuden hallita aikaamme paremmin. Olen iloinen, että olet samaa mieltä. On tärkeää maksimoida tehokkuutemme. Ehdottomasti. Lisäksi lähistöllä olevat mukavuudet tekevät vierailustamme mukavampaa. Kyllä, odotan tuottavaa matkaa, kun kaikki on kohdillaan. Minäkin. Se tulee olemaan hieno tilaisuus meille ammattimaisesti. Hyödynnetään sitä parhaalla mahdollisella tavalla ja saavutetaan tavoitteemme. Oppitunti 25. Ostosmenestys. Okei, luulen, että olemme lopettaneet ostoksemme. Se oli melko tuottava matka. Kyllä, tuntui hienolta löytää kaikki tarvitsemamme ilman vaivaa. Mennään nyt lennollemme. Odotan innolla seikkailuamme. Ehdottomasti. En malta odottaa, mihin tämä matka vie meidät. Toivon, että meillä on tarpeeksi aikaa rentoutua ennen lennolle nousua. Minäkin. Pieni seisokki olisi täydellinen ennen matkamme seuraavaa osuutta. Kiirehditään sitten. En haluaisi jättää lentomme väliin näin onnistuneen ostosreissun jälkeen. Hyvä idea. Mennään nopeasti portille. Olen innoissani siitä, mitä edessä on. Tästä tulee unohtumaton. Oppitunti 26. Perhedynamiikka. Oletko perheesi vanhin vai onko sinulla sisaruksia? Ei, minulla on vanhempi sisko, ja hän on aina ollut hyvä roolimalli minulle. Ihanaa! Vanhemman sisaruksen saaminen voi todella muokata kokemuksiasi. Ehdottomasti. Hän on opettanut minulle niin paljon elämästä ja haasteista navigoinnista. Voin kuvitella, kuinka tukevalta sen täytyy tuntua. Perhedynamiikka on tärkeää. Joo, meillä on erityinen side, ja arvostan hänen viisauttaan. On hienoa, että on joku, jonka puoleen voi katsoa ja oppia. Ehdottomasti. Vaalaan suhdettamme ja hänen antamaansa ohjausta. Perhesuhteet voivat todella rikastuttaa elämäämme niin monin tavoin. Oppitunti 27. Tuoreet löydöt. Katso kaikkia näitä tuoreita hedelmiä ja vihanneksia. Ne näyttävät upeilta. He todella tekevät. Värit ovat niin eloisia ja kutsuvia. Rakastan ostoksia viljelijöiden markkinoilla. Laatu on aina ylivoimaista. Ehdottomasti.
On mukava tukea paikallisia viljelijöitä ja saada tuoreita tuotteita. Lisäksi ruoanlaitto tuoreilla ainesosilla tekee valtavan eron makuun. Kyllä, voin jo kuvitella herkullisia aterioita, joita voisimme valmistaa. Valitaanpa suosikkeja kotiin vietäväksi ja kokeiltavaksi. Loistava idea. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan uusia reseptejä näiden tuoreiden löytöjen kanssa. Tästä tulee hauskaa. Täytetään korimme parhailla valikoimilla. Oppitunti 28. Luottamuksen rakentaminen. Keskinäinen kunnioitus on avain menestykseen kaikissa suhteissa, olivatpa ne henkilökohtaisia tai ammatillisia. En voisi olla enempää samaa mieltä. Luottamus lisää yhteistyötä ja viestintää. Nimenomaan. Kun ihmiset tuntevat olevansa kunnioitettuja, he osallistuvat todennäköisemmin avoimesti. Kyllä, turvallisen ympäristön luominen edistää luovuutta ja innovaatioita. Uskon, että luottamuksen luominen vie aikaa, mutta on uskomattoman palkitsevaa. Ehdottomasti. On tärkeää vaalia näitä suhteita johdonmukaisesti. Varmistetaan, että priorisoimme kunnioitusta vuorovaikutuksessamme eteenpäin. Ehdottomasti. Vahva perusta johtaa suurempiin saavutuksiin yhdessä. Olen innoissani mahdollisuuksista, joita tuon luottamuksen rakentaminen tuo. Oppitunti 29. Menestyksen määrittely. En halua mitään niistä asioista, joita jotkut ihmiset haluaisivat, kuten mainetta tai omaisuutta. Se on mielenkiintoinen näkökulma. Menestys voi tarkoittaa niin monia eri asioita. Nimenomaan. Minulle kyse on henkilökohtaisesta täyttymyksestä ja merkityksellisistä suhteista. Kyllä, todellinen onnellisuus tulee usein sisältä eikä ulkoisesta validoinnista. Keskityn paljon mieluummin autenttisesti elämiseen kuin pinnallisten tavoitteiden jahtaamiseen. Ehdottomasti. Ilojen löytäminen arjen hetkistä on todella tärkeää. Ihailen tätä ajattelutapaa. On virkistävää kuulla jonkun priorisoivan arvot maineen sijaan. Kiitos. Uskon, että se johtaa tyydyttävämpään ja tasapainoisempaan elämään. Kannustetaan jatkuvasti toisiamme määrittelemään menestys omilla ehdoillamme. Oppitunti 30. Edulliset valinnat. Löysin paljon tästä tuotteesta. Se oli edullinen ja hyvässä kunnossa. Hienoa. Oliko se helppo käyttää heti laatikosta? Kyllä, sen mukana tuli selkeät ohjeet, jotka tekivät asennuksesta helppoa. Rakastan, kun tuotteet ovat käyttäjäystävällisiä. Se tekee kaikesta niin paljon yksinkertaisempaa. Ehdottomasti. Arvostan, ettei tarvitse kamppailla monimutkaisten asetusten kanssa. On aina helpotusta löytää jotain, joka toimii hyvin ilman vaivaa. Luulen, että tein viisaan valinnan. Se palvelee tarkoitustaan täydellisesti. Ehdottomasti. Katsotaanpa, miten se toimii ajan myötä. Olen innoissani kuullessani palautteesi. Pidän sinut ajan tasalla. Minulla on hyvä tunne tästä ostoksesta. Oppitunti 31. Matkasuositukset. Kuulostaa hyvältä. Onko jokin erityinen paikka, johon suosittelet vierailua kyseisessä kaupungissa? Ehdottomasti. Sinun pitäisi tutustua historialliseen alueeseen. Se on täynnä viehätystä. Olen kuullut, että arkkitehtuuri on upea. Haluaisin nähdä sen itse. Kyllä, ja siellä on joitain ihania kahviloita, joissa voit rentoutua ja nauttia ilmapiiristä. Kuulostaa täydelliseltä. Nautin aina paikallisen kulttuurin kokemisesta ruoan kautta.
Löydät varmasti piilotettuja helmiä tältä alueelta. Vie vain aikaa tutkimiseen. Arvostan vinkkejä. Varmistan lisätä sen reittisuunnitelmaani. Et tule katumaan sitä. Se on yksi kaupungin kohokohdista. Odotan innolla upeita muistoja sieltä. Oppitunti 32. Urapyrkimykset. Jos et haittaa, että kysyn, mitkä ovat urasi tavoitteet. Ei ollenkaan. Tavoitteenani on tulla projektipäälliköksi teknologia-alalla. Vaikuttavaa. Se kuulostaa jännittävältä alalta, jossa on paljon mahdollisuuksia. Kyllä, uskon, että se on dynaaminen alue, joka kehittyy jatkuvasti. Ymmärrän, kuinka osaamistasi arvostettaisiin tuossa roolissa. Kiitos. Työskentelen kovasti saadakseni menestymiseen tarvittavan kokemuksen. Kuulostaa siltä, että sinulla on vakaa suunnitelma. Ihailen sitä. Arvostan tukeasi. Se motivoi minua jatkamaan eteenpäin. En malta odottaa, että pääset saavuttamaan tavoitteesi. Aiot tehdä hienoja asioita. Oppitunti 33. Paikalliset herkut. Vaikuttavaa. Kokeilitko paikallisia herkkuja ollessasi siellä? Kyllä, maistelin muutamia perinteisiä ruokia, ja ne olivat aivan herkullisia. Rakastan, kun matkustaminen esittelee meille uusia makuja ja kulinaarisia kokemuksia. Minäkin. Alueen ainutlaatuisen keittiön maistamisessa on jotain erityistä. Mikä oli suosikkiruokasi? Haluaisin kuulla siitä lisää. Merenelävien muhennos oli uskomaton. Siinä oli niin rikkaita makuja ja tuoreita ainesosia. Kuulostaa suussa sulavalta. Täytyy kokeilla jossain tilaisuuden. Ehdottomasti. Se on pakollinen kokeilu kaikille, jotka vierailevat alueella. Olen innoissani voidessani tutustua paikalliseen ruokapaikkaan seuraavalla matkallani. Oppitunti 34. Markkinoinnin oivallukset. Auktoriteetti ja uskollisuus ovat elintärkeitä kaikissa onnistuneissa markkinointistrategioissa. Ehdottomasti. Luottamuksen rakentaminen yleisösi kanssa on välttämätöntä pitkän aikavälin menestyksen kannalta. Onko sinulla vinkkejä markkinointikampanjan tehokkuuden mittaamiseen? Kyllä, seurantamittaukset, kuten sitoutumisprosentit ja konversioprosentit, voivat tarjota arvokkaita oivalluksia. Hieno pointti. Asiakaspalautteen analysointi voi myös auttaa tarkentamaan strategioita. Nimenomaan. Yleisön kuunteleminen mahdollistaa säädöt, jotka resonoivat paremmin. Kuulostaa siltä, että datavetoinen lähestymistapa on avain tulosten parantamiseen. Ehdottomasti. Mitä tietoisempi olet, sitä parempia päätöksiä voit tehdä. Olen innokas toteuttamaan nämä strategiat seuraavassa kampanjassa. Oppitunti 35. Määräaikojen hallinta. Elämän määräaikojen keskellä on rankkaa, eikö olekin? Ehdottomasti. Se voi tuntua toisinaan ylivoimaiselta, varsinkin useiden projektien yhteydessä. Onko vinkkejä työ- ja yksityiselämän tasapainon ylläpitämiseen kiireisinä aikoina? Kyllä, mielestäni selkeiden prioriteettien asettaminen ja taukojen pitäminen auttavat paljon. Siinä on järkeä. On tärkeää ladata, jotta pysyt tuottavana. Nimenomaan. Yritän myös siirtää tehtäviä mahdollisuuksien mukaan keventääkseni kuormaa. Älykäs ajattelu. Yhteistyö voi todella helpottaa tiukkojen määräaikojen taakkaa. Olen samaa mieltä.
Kyse on älykkäämmästä työskentelystä, ei kovempaa. Jatketaan vinkkien jakamista. Voimme tukea toisiamme kiireisinä aikoina. Oppitunti 36. Yleisön sitoutuminen. Hienoa. Toinen ehdotus, joka minulla on houkutella yleisöä esittämällä lisää kysymyksiä. Se on loistava idea. Se kannustaa vuorovaikutukseen ja pitää heidät kiinnostuneina. Kyllä, on tärkeää luoda vuoropuhelu pelkän monologin sijaan. Nimenomaan. Ihmiset arvostavat osallistumista ja äänensä kuulua. Uskon, että se auttaa meitä myös keräämään arvokasta palautetta tulevaa sisältöä varten. Ehdottomasti. Yleisön kuunteleminen voi ohjata suuntaa eteenpäin. Ajatellaan joitain kiinnostavia kysymyksiä käytettäväksi seuraavassa istunnossamme. Olen kyydissä. Tämä tekee esityksestämme paljon dynaamisemman. En malta odottaa, miten yleisö reagoi uuteen lähestymistapaamme.